Hyvät katselijat ja kuulijat, hieman mustista aukoista. Jos pikkusormen pään kokoinen, vähän pienempi, 10 milliä oleva halkasijaltaan, siis 10 milliä, eli sentin halkaisija, niin tämä aine painaa mustassa aukossa yhtä paljon kuin puolet maapallon painosta. Ja mites näistä linnunradassamme olevista mustista aukoista nyt tiedetään? Niitä on meidän linnunradassa, omassa galaksissamme, noin arviolta 100 miljoonaa. Ja miten tämä musta aukko sitten syntyy? Se syntyy jättiläistähden räjähdyksen seurauksena. Ja tämä jättiläiselle tähti tarkoittaa sitä, että ne on noin 100 kertaa suurempia kuin aurinko. Ehkä 1000kin. Ja sen jälkeen sitten siitä jäi jäljellä vaan se pieni tämmöinen pieni möykky, josta myöhemmin sitten kehittyy se mustan aukon ydin, joka on näin pieni. Ja ympärillä pyörii sitten näitä kaasupilviä ja muuta kyllä. Ja tämä musta aukko imaisee kaiken, mikä tulee liian lähelle sitä mustaa aukkoa, niin se menee kaikki aine sinne, mikä on liian lähellä. Ja musta aukkoa voidaan tutkia vain epäsuorasti erikoismenetelmillä, koska siitä mustasta aukosta ei pysty suoraan mitään mittaamaan. Mutta kova painovoima siellä on, eli jos nyt ajatellaan, että sentin kokoinen pallo on puolet maapallon painosta, niin kyllä se aikamoisen tähdenkin läpi varmaan painovoima menisi niitä läpi tuosta, että suhahtaisi. Koska se on niin raskas. Se on niin käsittämättömän painavaa, että sitä ei voi millään järjellä oikeastaan ymmärtää ollenkaan. Mitä aineesta voi tulla niin painavaa? Mutta tämä on yksi niitä maailmankaikkeuden suurimpia arvoituksia, tämä musta aukko, koska siinä nämä fysiikan hommat menevät hiukan häränpölyä. Että suunnaton painovoima ja sen ymmärtäminen, mutta on siellä monta muutakin avaruudessa käsittämättömiä asioita. Siellä on muun muassa jättiläistimantteja, jotka ovat tähdenkokoisia. Jos tällainen vaikka pieni palanenkin siitä tulisi maahan sitä timanttia, joku 10 metrin halkaisijaltaan, niin tämä romahduttaisi heti maailmanmarkkinat, tällainen timantti, jos sellainen tulisi. Jos tiettyä ainetta tulee liikaa, niin silloin sen arvo romahtaa. Samanlaista nämä kullanlaite, jos nämä avaruudessa, sanotaan nyt meteoriiteissa ja näissä olevat aineet saataisiin talteen jotenkin ohjattua hallitusti maan pinnalle, niin siellä on melkoiset omaisuudet. Nimittäin niissä on paljon jalometalleja. Ehkä titaniakin. No ei se ole jalometalli, mutta se on sellainen, josta maapallolla alkaa olla pula. Mutta näissä sitä on. Ja sitten se kuussa oleva helium kolmonen, jolla on aiemmin sanonut, että se on 100 kertaa kalliimpaa kuin kulta, mutta se on
todellisuudessa se on lähes 1000 kertaa kalliimpaa kuin kulta. Ja tällainen aine on varmasti haluttua ja tulevaisuudessa kuussa käydään sotia tästä omistussuhteista, kukaan sen haluaa omistaa tämän. Nimittäin teknisesti on monta maata, jotka pystyvät nyt menemään sinne kuuhun. Ja ei, siinä ei ole lupapaperit, auta eikä YK:n paperit. Et jos ne haluaa sinne mennä, niin silloin mennään ja sitä ei, raketilähtöä ei kyllä varmasti pystytä millään estämään. Mutta tämä olisi aivan järjetöntä olla hyödyntämättä tämmöistä helium-3. Se on ihan idioottimaista, että kaikki suojellaisi, mitä ne saisi käyttää. Tämä helium-3 ratkaisisi lähes koko maapallon energiaongelma kertaheitolla, jos sitä taas saataisiin riittävät määrät fuusioreaktoria varten. Eli sellaiseen ydinreaktoriin, joka ei tuota säteilyä. Eipä muuta.